Mä oon Marttisen Riina ja täällä Somatic Studiolla aloitan kouluttamaan nyt tämmöistä klassisen pilateksen matto-viikonloppua. Ja tämän koulutuksen tavoitteena on syventää kaikkien, erityisesti modernin taustan omaavien ohjaajien tietämystä. Ja myös ikään kuin enemmän saada sitä pilates-systeemiä tiedoksi kaikille, eli miten kaikki ne klassiset mattoharjoitukset liittyy sitten siihen kaikkeen muuhun, mitä me harjoitellaan justiinsa ehkä moderneilla tunneilla matolla ja myös siellä laitepuolella sitten ihan kaikilla tunneilla, eli mikä siellä ikään kuin on se juju, ja sitä me sitten tutkaillaan tässä koulutuksessa. Tähän koulutukseen, tähän klassiseen mattokoulutukseen on tervetulleita ihan kaikilla taustoilla ohjaajat syventämään sitä omaa tietämystä, saamaan parempi käsitys koko pilates-systeemistä, miksi me harjoitellaan jotain harjoitteita ylipäätään, ja opit ehkä tunnistaa paremmin vielä sen liikkeen lähtemisen sieltä oman kehon keskustasta tämän viikonlopun jälkeen. Tervetuloa mukaan!